vektorien välinen kulu. Ja pitää itselläkin käydä varmistamassa. Wikipedia esimerkiksi. Käytännössä teidän sähköinen mauli nykyään. No. Se on käytännössä tossa, eli joo. Kosiini vektoreiden välisestä kulmasta x on yhtä kuin vektoreiden välinen pistetulo jaettuna näiden vektoreiden pituuksien kertolaskulla. Missä x on, no, mä en ole tuonut vektoreiden välinen kulma x ja tuolla on tuo pistetulo ja tuossa on tuo vektoreiden pituus. Ja nyt muistakaa se, että sitä vektoreiden välistä kulmaa ei voi laskea muuten kuin, että jos vektorit lähtee, ne ajatellaan lähtemään samasta pisteestä. Eli esimerkiksi tämmöinen ihan klassikko, se virhe, mikä teillä sattui ensimmäisessä testissä, niin tämän tyyppiset tilanteet, teillä on vektori tässä ja sitten teillä lähtee toinen vektori nätisti 45 asteen kulmasta, se vaikka sokiakin näkee, että on 45 asteen kulmassa tossa, mutta kun ei se ihan silleen mene. Nyt jos lähdetään laskemaan U ja V välistä kulmaa, niin pitää siirtää tämä U lähtee menemään samasta pisteestä tai piirtää uusi. Että nyt jos kerran tuossa on, anteeksi V, U lähtee tosta, pitää ajatella, että laitetaan tämä V nyt niin kuin lähtee tästä samasta pisteestä, piirretään sama vektori, nythän tuo ja tuo on samoja vektoreita. Ja tämä on tavallaan tuo V:n kopio tuossa. Nyt me voidaan määrittää U:n ja V:n välistä kulmat. Jos tuossa on 45 astetta, niin tuohon, jos piirretään apuviiva tuohon pystyy, niin siinä on 90 astetta ja tuolla on 45 astetta, eli tämä välinen kulma on 135 astetta. Näin. Kaksulotteessa avaruudessa tämä toimii tälle helposti, eihän siinä mitään ongelmaa, mutta sitten kun mennään kolmiulotteeseen avaruuteen, jossa ne vektorit, miten sattuu avaruudessa, mihin suuntaan hyvänsä, niin silloin ei tämä perusgeometria enää riitäkään, vaan me tarvitaan jotakin järeämpää. Ja lasketaan esimerkiksi heitä jotakin ihan basic vektoreita tähän. Ja B sitten. Tuommoiset vektorit, näiden välinen kulma. Ja sitten voisi tulla joku käytännön sovellus, että mihin sitä tarvitaan. No niin, eli tuo kulma on x, tuntematon toistaiseksi. Ja se pitäisi ratkaista tästä lausekkeesta yhteydestä. Tämä löytyy maulista, ei tarvitse ulkoa opetella. Maulissa on aivan älyttömän hyvä vektoriosuus. Siellä on kaikki niputettu nämä pituuksien laskemiset sun muut. Kosiini tuntemattomasta kulmasta on a.p ja
A-pituus ja B-pituus. Eli meillä kannattaa laskea nämä kaikki, tuo pistetulo, A-pituus ja B-pituus erikseen, niin lähdetään edes tuota kaavaa tykittelemään tuossa. Lasketaan aikana se helppo nosto mun mielestä se pistetulo. Ja nyt sitten vaan, ne on hyvä kun ne on alekkaan tuossa 2×4. Miinus 6×-1. Suuttuu. 1×-1. Ja sitten on normilaskemista 8+6 ja -1. Mitäs tästä tulee 9, 15 pistetulosta. Sitten ne pituet, jotka on vähän aikaa laskettu. Se on ihan oikeasti semmoinen homma, että tämän kurssin keskeisin asia on varmasti tämä vektorin pituuden laskeminen, että sen jos osaa, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Sitä tarvii niin paljon. No niin, A-pituus, niin komponentit toiseen. Kakkonen. Muistakaa kättä näitä lukuja. Kun se on negatiivinen luku toiseen, niin ei siinä herkästi käy muuten niin, että koko juuren sisusta on sitten äkkiä. No. Äkkiä negatiivinen. Ja sitten vielä tuolta ykkönen toiseen. Lasketaan 4, 36. Ja toisesta potenssista tulee on positiivisia, niin tämä on ilmeisesti ollut joillakin vähän vaikeaa, mutta testien perusteella 41. Ja se on siinä. Varsinkin kun sitä käytetään nyt kohta tähän kaavaan, mä ehdottomasti haluan tuon tarkan arvon, eikä sitä desimaalia tähän väliin, josta tulee pyöristykseen. Vastauksen tarkkuus heikkenee. Neljä juuri ja B-komponentit toiseen nelonen. -1. Ja edelleen -1. Ja sevennellään toi 16, 17, 18. Noin. Ja nyt rakennan sitten tämän kaavan tässä. Eli tuo tuohon. Pistetulosta tuli 15. A-pituudesta 41. Sitten ei halua sinne asettua tuonne alas. Ja pempituosta tuli 4×18. Siellä on kaikki arvot on tarkkoja. Ja nyt sitten, joo, no periaatteessa voisin tietenkin laskea, mitä tämä oikea puoli on, mutta en minua oikeastaan kiinnosta se, kun minua kiinnostaa vaan tämä kulma, vektoreiden välinen kulma täällä. Miten pääsen kosiinista eroon? Yhtälön ratkaisu, tämä on yhtälö. No, otetaan tuolta käänteiskosiini puolittain tästä koko hommasta. Se kumoaa vasemmalla puolella tuon kosiini ja sinne jää vaan niin kuin mä haluankin. No se nyt ei hirveästi tällä mitä, mutta tämä on ollut tuosta ja yrittänyt laskemin puolelle ja laskee, että mitä toi on. Täällä on laskeskeltäkin paljon kaiken näköistä. Lähtäis kosiini. Tsekkaan, että on laskin radioa, eikun siis kulmilla on, degree on ja tämäkin antaa tietenkin tuon
tarkan vastauksen sitten tasaiselta, niin siinä olikin 56,5 astetta, 56,5 astetta. Paljonko se on? Kerkisin unohtaa, mahtavaa. Good, cool, good, cool.